sitten ruvetaankin tekemään tämmöstä jo nuorisollekin tutuksi tullutta ruokalajia, hampurilaista. Minä ajattelin jostakin semmosen 2 kappaletta kerroshampurilaisia, semmonen megajätti, super, juper, hyper, mikä lienee. Joskohan tuo parempi veitti tähän. Meillä on 3 tämmöstä vehenäsämpylätä. Tehdään tämmösiä tieteellisiä kokkeita, pannaan näitä tänne hommelin päälle. Mun niinku lämpiä ja täällä meillä on jauhelihaa pihivejä. Ne on ihan valmiita, niitä tarvitse tehdä itse. Kinkkumakkaraa. Siitä leikkaama tota 2 juttuun niin 4 siivua. Tuommoisia noin 1 sentin siivuja. Ne on mukavan kokoisia. Palkkan makkaraa. Samaten 4 siivua. Ihan ohuen sivun voi ottaa tällainen niin ruoantekoon ruuaksi. Niin. Sitten meillä on kotasavun mehtovurstia. Siitä otetaan aina semmonen 3 siivua. Aina yhteen nippuun. Niitä tulee aina 2 tuonne yhteen hampurilaisia. Vaikka tuo. Jos nyt 4 sivua tulee, niin ei se haittaa mitään. Sipulia voisi... Mä tällä kertaa siivutan sen sipulisen. Nämä on varsinkin kotiollossa helpompi laittaa tuonne väliin ja se pysyy paremmin sitten siellä. Niin mä en tee semmosia pieniä palasia tällä kertaa. Ihan hyvä tuohon homma. Tulee reilusti sipulia, mutta ei se haittaa mihin. Tuore kurkkua. Nämä on jo vähän ehtinyt tätä lämmetä, nämä meidän sämpylät. Meetrusteja minä en lämmitä, mutta nämä kaikki muut minä tuossa. Sitten voisi tuota ananasta siivuttaa kans vähän tähän kaveriksi. Tuollaisia. Jättää makia. Tähän tänne otetaan tuohon tuommoinen
tähän väliin voisi laittaa tätä sipulia. Sipuli on hyvä, sitä saa reilusti. Noin. Loput sipulit tähän. Kas noin. Ja tähän väliin voisi laittaa tota palkkamatkasta joutuu vähän ottaa tuosta pois, että pysyy paremmin. No. Oikeastaan tuommoinen ananassivu taittaa riittää. Ops. Noin. Otetaanpa tänne nyt sitä ananasta väliin. Vähän enemmän. Sitten otetaan makkaraa tänne. Tämähän ei onnistu ollenkaan. Noin ja sitten otetaan sinappia ja ketsuppia ja tämä on niin uusi tämä mun chili kastike, että tämä täytyy ihan aahukasta, mutta sehän ei meille ole ongelma ollenkaan. Moi ja tarvitaanko me muuta tähän? En me tarvi. Joten vielä osaa aukaista sinappipullon. Ei panna kovin paljon, ettei sotke niin hirveästi. Tähän tuota ketsuppia vielä väliin. Kurkkusalaattia mulla ei oo, mutta on toisen hampurilaisen minä maustan sitten, kun mä oon tämän syönyt. Nyt ei muuta kuin bon appétit.